että töpsähti. Tänään tehdään viraaleja spicy noodle kesäkäälöreitä. Kyllä sä oot varmaan niitä nähnyt, jos sä oot yhtään TikTokissa hengaillut. Ne näyttää tältä. Bro, get the fuck out of your bed and go make some spring roll spicy noodles. Mä aion nyt tehdä niitä, mutta mä aion lisätä niihin vähän muutakin kuin pelkkää nuudelia, niin sit tulee vähän enemmän ateriaa. Mä lisään sinne lihaa. Eli alkuun paistan lihat. Aivan alkuun pesen kädet, koska mä just rönkin napaani. Mä olin eilen niin pitkään hereillä, kun mä editoin yhtä TikTokia ihan sairaan kauan, kun mun piti lisää siihen tekstitykset. Niin moni mun international-seuraajista on pyytänyt, että mä teen tekstitykset. Ja se on aika hankalaa tuolla editointiohjelmalla, millä mä teen. Siis täytyy ihan manuaalisesti tehdä joka ikinen tekstitys, niin kyllä kesti kauan. Ja on sen takia nukkunut ihan muutaman tunnin vaan. Ja sitten kävin ihan työpaikallakin ja kaikkea tällaista, niin hiukan on väsy. Se ei meitä haittaa tänään. Ai niin, sit meillä on bok choita. Ehkä mä laitan sitä kanssa. Mitäs muuta? Mä oon siis tehdä nää ekaksi lihan, sit mä paistan, nyt on pää ihan sekasi. Ehkä mä otan vähän mietintäjuotavaa. Ginger aleä. Ihanaa. Oletko aina paistanut jauhelihasi väärin? Näin se onnistuu. Eiks tää tupsu ookin kivaa? Mä leikkasin tässä tän pohjan pois. Pak choi! Syö sitä, se on tosi hyvää. Ei maistu miltään tylsältä salaatilehdeltä, vaan tässä on oikeasti makua. Mä pesen nää. Mä leikkelen nää tälleen suht pieniksi, että mä en saa sellaisia isoja klimppejä sinne mun kevätkäärylleeseen. Ja onko se kevätkääryle vai onko se kesäkääryle? Kuka tietää? Mä laitoin vedet jo kiehumaan. Tässä vaiheessa maustetaan jauhelihaa. Mä lämmitän sinne MSG, koska mä lämmitän sitä kaikkeen. Pikkasen vaan. Okei, nyt ei ollut pikkasen. Seuraavaksi soijaa. No, pippuria. Ripaus suolaa. Koska mä laitan tajinia kaikkeen, niin laitan sitä myös tähän. Mä laitan seuraavaksi vähän barbecue-kastiketta, koska mä haluan tähän vähän sellaisen makeen maun. Se on oikein hyvä. Mä laitan sen sivuun, koska mä en tule syömään 400 grammaa lihaa nyt itekseni. Mä käytän tänään mun uusia lempparinuudeleita, eli Bulldog 4 Cheese. Tässä kun jättää käyttämättä sen chilikastikkeen sille ihan kokonaan, niin nämä maistuu oikeasti tosi hyvältä. En ole vielä päässyt ihan siihen, että söisin koko sen chilikastikkeen tästä. Vaikka chili-rakastaja oonkin, nyt mulla meni silmään hiuksia. Noniin, kauanko näyttää pitää nyt olla tuolla? 5 minuuttia 30 sekuntia. Nuudelit ja hiutaleet. Siis nämäkö nyt on ne hiutaleet? Mistä ihmeen hiutaleista toi puhuu? En mä aikaisemminkaan laittanut näitä tonne veteen. Mä teen nyt samalla lailla kuin mä oon ennenkin tehnyt. Tässä vaiheessa alan paistamaan näitä. Näittenhän ei oikeasti tarvitsisi olla kauankaan pannulla, mutta mä tykkään niistä silleen, että ne on pikkasen pehmeitä. Sitten mä ostin aivan ihanan näköistä kevätsipulia. Jostain Aasiakaupasta, mä en ihan muista, mä oon käynyt niissä aika paljon viime aikoina. Koska mä oon taas mun nuudelierassa. Mä syön siis koko ajan nuudelia. Se on vaan niin ihanaa. Ehkä tää on tarpeeksi hyvä määrä. Hei, tässä on kyllä nyt jo tarpeeksi tätä. En mä ihan näin paljon kevätsipulia tarvitse. Ehkä mä lisään vähän valkosipulijauhetta tänne. Stop! Nyt mä otan... Joo. Mä otan täältä ihan snadisti tätä nuudelivettä talteen. Ja kaadan sen suoraan tänne bok choin sekaan. Ei perkele! Ei ollut hyvä juttu tämä! Ei ollut hyvä juttu tämä! Ai vittu! Joo. No nyt on ihan liikaa vettä sitten. Tässä on nää 4 juustoa muistaakseni. Kaikki sekaan. Tää on siis niin juustoista tää nuudeli, ilman mitään muuta lisuketta. Että niinku highly recommend. Toki ne on superkalliita. Mun mielestä toi yksi nuudelipakkaus maksaa 3,50. Seuraavaksi tää tulikastike. Tätä vähän, mutta kuitenkin paljon. Olisiko toi hyvä? Kuinka paljon tätä on täällä? Ehkä vielä vähän, koska kyllä mä aika paljon tulisuutta kestän, mutta mä en halua, että tää on silleen niinku yltiötulista. Tässä on nyt näin paljon jäljellä, näettekö te jätket? Ehkä vielä ihan pikkasen. Toi on hyvä. Nyt saa riittää. Ei aleta hulluttelemaan täällä. Ai niin nää... Siis mä oon niin hajamielinen ihminen, että huhhuh. Nää kevätsipulit jää nyt ulkopuolelle tästä kaikesta hauskasta. Tsiigatkaa nyt jätkät.
Mä ajattelin, että mä lisään nyt vapaa-valintaisen määrän lihaa tonne sekaan tässä suoraan. Ja nyt hella pois päältä. Onks tää hella? Oisko toi hyvä? Ois. Pakko tehdä makutesti tässä vaiheessa, koska vielä voi lisätä tuota chilikastiketta, jos haluaa. Täydellistä. Polttaa kyllä mukavasti. Mä kastelin mun leikkuulaudan, ettei noi kevätkäärylle paperit jumiu kiinni siihen. Sillä nyt alkaa hauskin osuus. Eli kääritään tota nuudelihörskää tällaisiin riisipapereihin. Joo. Nonni. Riisipaperi vetöseen. Se saa olla vielä tällainen kova, kun se länttää tähän. Sitten läntetään juustoa tähän alle. Olikohan tää liikaa? En tiedä. Seuraavaksi vähän nuudelia. Tästä tulee aivan liian suuri. Mä otan tän osuuden pois. Sitten kääritään nämä puolet tälleen. Jätkät. Ootteko te siellä? Hei, eihän tää nyt mennyt hyvin. Meneekö tää hyvin? Wow. Mä kastelin kans tän lautasen, että nää ei jumitu tähän lautaselle. Itse mä oon kuule innovaattori, koska tänään on innovaatioviikot. Vähän tollasta tohon. Tää on liian tulista sulle, älä edes eti mitään. Tuleeko tästä liian suuri? Se jää nähtäväksi. Apua, miksei tää mene hyvin? Mä en oo tehnyt näitä kesäkärryille ihan saatana pitkään aikaa. Kattokaa nyt. Toi kyllä vähän repee tuolta. Kattokaa. Tää on tarkkaa hommaa. Tuleeko teillä jo vesi kielelle, koska mulle tuli? Ehkä toi on parempi antaa kyllä näitten tulla vähän enemmän lötköiksi. Loppupeleissä näiden papereiden siis, niin tätä oli paljon helpompi tehdä kuin toi äskeinen. Mä oon tehdä äärimmäisen helpon kastikkeen. Siihen tulee maapähkinävoita, hoisinkastiketta sekä pontsua. Tuollainen määrä hyvä. Ehkä mä otan kans lusikallisen tätä hoisin tai vähän enemmän. Joo. Ja ehkä jopa lusikallinen tätä pontsua. Mä en oo siis koskaan ennen maistanut tällaista soosia, mutta jotenkin mä kuvittelen, että nämä maut sopii yhteen, kun tässä pontsussa on kivaa tällaista suolasuutta ja lemonisuutta. Ja sitten nämä kaksi on makeeta ja tällaista kermasta. Kiva koostumus tuli. Nyt maistetaan. Ehkä ihan vähän lisää pontsua. Täydellistä. Tuo on ihan superhyvää. Jumachuikeli. Ihan pelkästään tätä tahnaakin voisi syödä vaan. Nyt paistetaan nämä. Vähän öljyä. Ehkä tää ei ollut paras asia laittaa nämä kaikki samaan aikaan tänne. Tarttuu toisiinsa. Ohohoho, joo! So crispy. Nyt se on maistettava. Tää on edelleen aika polttavan kuumaa, mutta mä en jaksa odottaa enää. Tää on ihan eri makuista, mitä mä oletin. Tää maistuu enemmänkin makaronilaatikolta. Siis tää on hyvää, kyllä. Se on tää bok choy, joka nyt maistuu tässä vähän silleen kaalilta, että tää maistuu pikkasen kaalilaatikolta. Mut maistetaan tätä tämän kastikkeen kanssa. Game changer. Joo, toi kastike ja tää yhdessä. Jumachuikeli. Mutta silloin kun sä teet tätä, niin ehkä mä jättäisin pois tämän bok choyn. Se nyt maistuu tässä liikaa kaalilta. Mikä normaalisti on jees. Mutta tässä olisi sopinut olla ilman sitä. Ja nyt mulla on joku karva silmässä. Vielä vähän pitää maistaa. Niin mä pääsen selkeäseen lopputulokseen. Tää on kyllä ihan sairaan hyvää. Joo, mutta pelkkä kevätsipuli ja liha. Sitten tulee jees. Hei PS, oikeasti teet tätä kastiketta. Tää on niin hyvä. Tää on niin hyvä. Hei hei! Editoivas Nuikku täällä morjesta. Mun alkoi tekee mieli näitä niin sairaasti, niin mä tein uudestaan. Mutta tällä kertaa mä sekoitin tota juustoa sinne suoraan nuudelin sekaan vähän. Ja en paistanut niitä, koska mä en oikein nähnyt siinä paistamisessa mitään niinku sen suurempaa lisäarvoa. Ja sit mä jätin noi bok choyt pois, niin nää on mun suuhun ehkä vielä parempia. Ihanaa.